Nemo täällä ja tervetuloa ekaan videoon tän vuoden EASL-sarjassa. Tää sarja on sen verran erilainen suhteessa muihin gameplay-videoihin tai sarjoihin, mitä mä nyt tuun tekemään tässä NRistä, että mun pitää vähän selitellä tätä useimmille katsojille tässä aluksi. Et vois miettiä, että mitä nämä videot on. Nämä videot on semmosia, että me mennään muutaman muun vakiotyypin kanssa, mitkä näissä EASL-videoissa on ollut jo hyvin pitkään. Näistä herroista lisää niin sellisissä EASL-videoissa, niin kuin beta-videoissa. Niin mennään niiden kanssa pelaamaan, ihan sama mikä tilanne missä divarissa, sillä divarilla ei nimenomaan ole väliä. Sillä gameplaylla on ehkä jotain väliä siinä, mutta pääpaino on niissä, että ketkä persoonat puhuu. Että sarjassa on idea seurata näitä persoonallisuuksia, jotka liittyy näihin videoihin ja pelaa sitä peliä. Ja miten ne jutut elää, miten jutut kehittyy yhdessä pelin kanssa. Eli jos tän sarjan haluaa yksinkertaistaa niin paljon kuin mahdollista, niin tässä on vaan random EASL-pelejä ja sitten muutama tyyppi höpöttämässä ihmeellisistä asioista maan ja taivaan välillä. Ja yleensä aika ronskiin tyyliin, että mä pistän näihin tän vuoden videoihin aina ton varoitusmerkin toi heti alkuun. Tässä otettu random otos jostain 8 kuukautta sitten niin paljastaa, että no viikon joukkuevideot nyt oli mitä oli, mutta sitten verrattuna esimerkiksi Matkamestaruuteen-sarjaan tai esim. Vaikka tommoseen Trophy Hunt-videoon, niin ei kauheasti saanut näyttökertoja, että mä en sitä perimmäistä syytä siihen tiedä, että miksi yleisestikään EASL-videot ei jostain syystä kiinnosta katsoja niin paljon, mutta mua se ei haittaa. Koska se konsepti, minkä mä nyt tässä sarjassa tuun tänä vuonna toteuttaa, niin se on hyvä, vaikka itse sanonkin. No sit on tosin vielä sit semmonen yksi juttu, että mä voin helposti olettaa, että mun katsojista aika suuri joukko on aika nuoria, ja se on mun mielestä ihan ylpeyden aihekin sinällänsä, että mä pystyn luomaan semmoista enemmän tai vähemmän lapsille käyttäjää ystävällistä materiaalia, mikä näkyy sit, että mä kiroilen esimerkiksi tosi vähän videoissa. No siis tietysti voi suhteuttaa vaikka mihin, mutta siis yleisesti ottaen. Niin nää EASL-videot on siitä valtava poikkeus esimerkiksi, niin nää ei oikeastaan oo jutuiltaan niin nuorille katsojille mun mielestä oikein soveltuvia, että mä en nyt osaa mitään tarkkaa ikärajaa mun videoille määrittää ollenkaan, mutta voisi olettaa, että keskimäärin nämä EASL-videot, niin niissä olisi ikäraja varmaan 2 tai 3 vuotta ylempänä. Mutta totta kai YouTube on ihan vapaa paikka ja kaikki saa katsella täällä mitä haluaa, ja se on mun mielestä hyvä asia sitten, että näitäkin videoita sitten katsoo ne, jotka haluaa katsoa. Ja totta kai mä tiedän, että näilläkin videoilla on niitä faneja aika paljon, mutta sitten suhteessa muihin mun videoihin, niin ei ehkä niin paljon, jos katsoo varsinkin koko massaa. Eli miksi mä nyt tähän alkuun tein tämmösen saarnapuheen, oli se, että tää sarja ei saisi niin sanotusti negatiivista palautetta sen osalta, että miten nämä eroaa suhteessa muihin mun videoihin. Tämän takia mä halusin selittää tähän alkuun näistä taustoista ja mitä tätä tulee sisältämään, että tiedätte mitä odottaa. Ettei tuu puskista, kun yhtäkkiä materiaali onkin yllättäen suhteessa vähän erilaista. Joten se siitä, ja nyt tästä voisi lähettää oikein videon liikkeelle, minkä mä olin editannut siihen valmiiksi. Mä lisäsin tämän saarnan tähän jälkikäteen, koska varmaan noin muutkin EASL-videot niin alku ja loppu, niin sille ei oikein semmoista rajaa, että milloin ne videot alkaa tai milloin ne videot päättyy. Ja mun mielestä on tyhmä alkaa selittää siellä, että no niin, tästä alkaa nyt EASL osa 27, no en tiedä kyllä tuleeko niitä niin paljon, jos niitä kerran viikossa pistää ulos, mutta kuitenkin niin se vaan alkaa jostain, ette te välttämättä tiedä yhtään missä mennään, koska se gameplay ei oo siinä pääasia. Mut voin mä tästä kertoa, että tää seuraava video, niin tää on 6. divaria EASL:stä sitten. Me pelattiin 3 peliä, mut mä laitoin tähän videolle vaan 2, koska se viimeinen peli, niin se oli kyllä niin semmoista lakikökköä, että se oli niin pahasti pukannut se elkato, että en mä jaksanut edes editoida sitä lumisaetta sieltä pois, että joka tapauksessa tästä lähtee ja kiitos kuuntelemisesta. Eli se on täällä trofeissa. Aha, en oo kattonut edes itseasiassa trofeja kertaakaan vielä tässä pelissä. Moi. Hei. Miten menee? Ai mitä? Susta on kuoriutunut EASL-stara. Niin, siis mulla on kumminkin enemmän maaleja tässä joukkueessa kuin loppujoukkueella yhteensä. Enemmän syöttää kuin loppujoukkueella yhteensä. Enemmän pisteitä kuin loppujoukkueella yhteensä. Joo. Parempi plus miinus. 12 seconds later. Siis kaikki statsit menee mulle. Sanotaan nyt vaan näin. En oo aikaisemmin kuullu Vaasun puhuvan statseista noin paljon perheä. Sehän on jemo. Tuutko katsoa syyslomaan jokereiden matseja? Ei mulla mitään kiinnostusta käydä siellä. Siis se kun mä pääsin viime vuonna, oli, niin pääsin vaan ilmaiseksi, kun kaveri oli kausi. Et jos niinku sä oot köyhä, niin se on varaa aina. Ei niin. Oho. Pau. Niin mitä sä oot, niinku sä et oo lukenut mitään mihinkään kokeisiin, mutta sun mielestä ne on mennyt hyvin tai jotain. Niin no siis lukion kokeiden keskiarvo on 9+, ja mä en oo lukenut yhteenkään, että muut voit pitää päänne kiinni. Sä oot ehkä tehnyt yhden kokeen. Niin on.
Ja sä sanoit, että juu, mennään nyt pelaa, niin sä oot tässä kyllä. Vittu, ei koskas poika tulee viimeisen paikalle. Mä sanoin, että mulla menee pari minuuttia, kun mä en ollut kotona. Mä vasta kuulin, mulla on kädet ihan vitu jäässit. Mitä helvettiä, rupu kuulostaa jotenkin erilaiselta. Niin kuulostaa. Se kuulostaa silleen, että se on tilannut 6 Big Macia ja se ei oo saanut niitä. Ei Mäkkäristä voi tilata kotiin, mutta tuskin Santerista ties. Onks Santereikin käynyt elämässä aikana semmoses? Oonhan mie käynyt. Oho, miuva ja kartsa. Täältä tuli tämmösiä ääniä. Ai kato, onko Sara, tunneksä nää tyypit? Eurojuustus sen tää hintalaatu sulle kohdalla. Lasketko niistäkin statseet, mikä on pörtteet? Mulla on 3 Excel-taulukkoa kaavioitunut Mäkkärin noin kaikki hampurilaisten hinnat. Sitten mä oon suhteuttanut ne kalorimäärään ja ravinnepitoisuuteen ja jakanut sen niiden hinnalla. Mistä teidän laskoksilta? Teidän löydy laskoksi. Ollesta hiljaa. Mikä taktiikka toi on, että sä menetät sen otteen siitä, mutta sitten ei kuitenkaan. Salainen ase. Mä menen maski. Oi. Mä menen maski. Oh shit. Sieltä lähtee pommi. Mä voin mennä seuraavalla kerralla sinne viivalle odottelemaan sitä vetoa, niin onko se sitten aikapommi? Heinäsyökkä. Todella. Sulla ei oo asiantuntemusta, niin se pommi ei ikinä räjähdä. Niin. Se on semmonen kunnon nalli. Se vaan tulee semmonen puff. Ei vittu, mä elin väärin. Säännöt! Hei, haluatteko te kuulla niistä testeistä, mitä mä oon tehnyt tässä viime aikoina? Ei. Ei välttämättä. Mä kerron kuitenkin. No yllätys. Okay. Oi, jumpu keskittyy. Talviunen. Poika Kuinka keskittyä? Kuinka kauan mä oon ollut mutella tässä? Varmaan 5. Mä oon tän koko erän ainakin. Onko? Mä puhunut vittu yksinäni täällä. Ei täällä oo mitään hauskaa ilman rummuuhoamisia. Mä koitin sitä jäähyä taas. Ne on tärkeitä. Ai koitit ottaa jäähyä, okei. Rumpu yritti ottaa jäähyä. Ota Remo. No. Homo. Hävisi. Sansu, nopi. Se oli jättösyöttö. Miks toi Sadan pitää ottaa toi kiekko aina, kun se on ihan paska? Näinkö? Joo. Joo, Valles on hyvä. Tää on kyllä ironisuuden muutin. Mä itse painaa sitä duunia. Mä en muista, että tuolla oli tommonen ilmakitara. Ilmakitara. Tai siis mailas. Ilmakitara. En ainakaan enää kyllä mui. Voi vitu. Ei jumalaa. Mä olin se oli ihan semmoista. Puhdasta. Katso, kuka? No niin. 3.1 sekaan jäljellä. Center voisi opetella alla. Juu. Sä vasen pakki voisi opetella jakamaan peliä ja vähentämään kiekon menetyksiänsä. Juru, vasen pakki voisi opetella syöttämään joskus. Mä oon kyllä sanonut teille koko ajan, että mitä mä tuun tekemään, mutta te ette vissiin oo kuullu, kun mä oon pitänyt poikaa saattaa mikkiä. Mulla on tavoitteena hävitä aloitus nytten. Kunniallista. Olisi kyllä hauska, mä voin kertoa, mä katsoin niinku tasan 2 vuotta vanhaa videota. Ja sit suhteessa siihen... Remo! Kato, kun mä alan tarinoimaan, niin totta kai mä oon väärin sijoittanut sieltä. Hyvä Remo. Ei, siis miksi mä... helvetti tuo... Mulla on siinä, mä en näe mitään. Katosta roikkuu. No höhlä. Se on heti ku... No niin, ja paskamaan. Siis... Miten te selitätte? En mä käy ymmärrä. Katossa on joku tommonen... tilpe. Otot sinne kattoon, sun tässä katto kenttää nyt. Millä helvetillä sä näet kattoon? Oi, on se Santeri vaan kova. Remo lasketa hallista. Sieltä lähti. Siellä on joku tommonen susipää, joka näyttää kieltä. Remo, pidä nyt pää kiinni ja pelaa. Mä oon samaa mieltä. Älyköntä. Mitä se, mä oon ihan hiljaa täällä heti kun mä... No okei, okay, ees mitään. Saat avaa suunsa vaan kun sanotaan. Ei, voitko siis... jumalauta kamppaa mua just... enemmän? Ei vittu. Hyvä! Siis maalilla vaan. Jos ton näkee videosta sitten, niin siis toi oli aivan... Toi oli aivan brutaali. Mulla siis hyppii ja pomppii tää peli ihan huolella tällä. Remo, mitä vittua? Remo. Oikee! Oi, tää on heti hävitty. Saatana.
Jinx, jinx. Tää nu on hävi. En mä huuttis, mä muistin peli, mä en tainnu niitä. Lassit vai keskipystyt? No niin. Voi vaikki. Tää syödään ihan sama mitä tästä tekee, tää on hävitty jo. Syödään voi vaikka kikkailla loppupeli. Saa vähän viihdet tähän. Tai vaikka nuolla persettä. Saadaan ajetaan koko ajan. Haluisin nähdä sitä. Mä se jakson lähtee puolustamaan. Remontikko. Miks tuo Vatti ei se on mukana tossa liikkeessä? Juu, tota noin, niin sano, oisko nää vielä makeryhmästä ja kohtelee. Oi että tuli maukas voi. Ei tää 5v5 peli, tää ei kyllä vittu. Katotaan teikkökö maalia, katotaan. Oho, tuurilla. Jes, vahingas. Ei jumala. Jumala. Lista. Santeri on turhaa sanoa ketään listaksi. No hyvä, kaikki on siinä vittu mun päällä. Eikö sä tykkää olla alla? No en. Vittu kahden miehen alla. Ei vittu. Mulla on itse 100. Tu kattoo vaan sun mitä mä teen. Mä näen koko ajan, sä oot ihan passi. Ei perkele. No oi niin. Hyvä Reino. Sä et voi hävitä. Noin. Paska tappelu. Siinäkin tuuri. Saada, miksi se tappelu? Onko se vähän homo? Mäkin tulin. Saada voi sille. Hei, takaa. Remo, tappelit säkin? En. Remo. Te kampitus jää. Jumpu. Pelataan sit 4 hyökkääjä, saatana. Niistä. Toi riihi 13 kuulostaa tutulta. Oi, on, Valsuki on nyt niin kova EA-sosteki, että sekin tietää. Poika saa muuta tulla turhaan. Hei, ei mennyt, voi vittu, hei! Ois pitänyt vittu mutikaa. Voi helvetti. Mitä? Kovan alapakki, voi jumalau. Rumpu, mä olin valppaan, mä näin, että sulla oli sen jäkkiä valppis ja meno. Rumpu höllikö. No niin, no. Jos mä en taklauksia saa, niin kyllä mä pety. Eihän tää saatana liiku mihinkään. Ja kikat. Oh, siihen loppu kädet. Remo, mitä vittua? Sähän oot niin hyvä kiekon kanssa sun... Koikan melkein syöttä pisteen. Melkein paska syöttää Remo juhli. Täällä on Remo. Tää on maski kanssa. Noniin. Noniin, eikä sada ei muuten tee. Oi, mä olen sun taas! Mä olen sun oppi! Vittu, mikä on paskaa! Mä olen sun! Eikö se oli Remo itse? Se oli korkeeta. Eikö se ollut korkeeta? Ei kun maalivahti. Ei kun en tiiä, ihan sama. Kun Remo kävi eka estäis maalivahti ja sit vielä ohjas. Ei! Olisi hyvä aloittaa tääkin matsi paskamaalilla. Vedä. Oi, mä tuun halaamaan, oli niin hienoa. Ai että, äijät vaan halailee mua täällä. No mä aloitan sitten tokan erään täältä vaihtopenkin puolelta. Niin, meidän toinen vaihtopenki. Tuttu ja turvallinen koti. Niin, just niin. Homo. Iso mies ja noin helposti kaatuu. Mä saan ohjauksen. No ei tietenkään. Aha, Mati jää. No kuka nyt? Minä. Palsu vai? Ei, no niin, kun Remo. Pitää tää joku tilastomerkintä saada matsiin, kun en kerta maaleja osaa tehdä. Sit mennään. Aha. Tapelkaa sadaa vastaan, että saadaan sadaa pois kentältä. No niin, katsotaan sitä. Ai, taklaus highlightti. Hei, tää on muuten aika brutaali, että meillä ei oo... Toi oli hyvä yhteistyö. Meillä ei oo Lindellii täällä paikalla, niinku Lindellinä. Sada on homo. Noni, mä oon sit yksin täällä. Pistä diikkei täällä ja sit pistä maalit. Oi, oi, mut ku ei. Ku se näin viimeisen sekin. Mitä veska teki? Vittua. Mä kävin vähän tuupaamassa sitä. Sä kun paskas vetä tohon. Kato, mä kävin vähän. Joo, hyvä syöttö taas. Mitä toi veska teki? Mitä helvettiä? Se ei ihaile mun laskoksii. Hyvä Remo! Remo, no niin. Näytä niillä! Remo! Ei! Kuka sen teki? Se just ois näytti sadaa. Ja se heti mua! Oliks se oli Remo? Oliks se Remo? Toi oli kyllä
tai hyväksyttäis. Se oli, no hei, Valsu kävi taas ajaa ton maalivahin, se oli sen takia hyväksyttä. No, Remo. Ei tullu mukaan. Ei Remo. Buu. Toisessa tilanteessa toisen pakin kannattaisi, jos mä käyn ajelemassa, niin Remo tulee sit ihastelee siihen viereen, tulee varmaan nauraa sillä kaatulee. Haha, sattuko? Mitäs muutakaan? Juhu. Aina kun pelaa aikaa, no sit mä käyn hakee sen. Mä oon sun näin, viiva. Näin, ja sit pistää tonne maalille, niin se on maali. Kato, ei kannata pelaa aikaa, pellet. Syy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 
Voi helvetti. Nyt siitä. Hei, ottakaa kun peli katko äkki. Mä oon vasta tappele. Täs tulee maali. No hyvä. Kattokaa mun nollaa taklausta. Ja ihan mulla oli.